Tää on omia pommeita, on yksi. Tää oli Jokelan viimeinen temppu. Jokela jätti kaverin ryypännyt tuo. Just Jokela jätti vittu hyvästi koululle. Johtolanka vittu pari viinapulloa löytyy. Jokelan sormenjäljet vaan niin. Norpa pelastaa kaikki kasvit sen. Minun hedelmät puuttuu. Sit se pelastaa sen sikiön. Siellä on sikiö kyllä. Mutta ihan varmaan Norppaa jo tuolla etsimässä sen luurankoon. Joo, se on ihan savujen kesken. Voi ei. Joku metsäplanin on joku täytetty kulusuudesta. Täällä välkkyy. Timo katso. Haisee pahalta. Joku saastuttaa luontoa. Jussi mieti, jos maanantai ei tarvitse mennä kouluun. Sitähän mä oon miettinyt eniten. Täällä on koko Loviisa kohti. Ei vittu. Jes, Nylanderkin laittaa mulle message. Aika pahas koulu palaa. Miksi ei Nylander ne tullut tekyyn? En mä ois pyytänyt niitä. Tuot tulee ihan saatanasta savua. Niin. Silloin tuli vielä ihan enemmän näkyy rauhalaa. Meikät kattoo koukku soittaa Jasminalle. Koulu palaa. Eikä mitään vittua. Kiltolla varmaan tuli. Vai minun pulla uuni, niin kun ei ukko hyvä uuni. Kuulitehoinen liettä. Joku jolkki vähän. Mä oon maanantain vielä ruotsintoa ja... Joku jättää, jos ottaa kameran mukaan meisiä äänen. Sami kertoo Mirki, se ei koulupala, meikä ei uskossa ollut. Sit mä käyn nopeasti katsomaan. No mäkin katon Lovisa Kannu highlighttaa siinä, niin... Joo, että siellä vissiin koulu palaa. Sitten mä olin, että mitä vittua? Missä? Hauskaa. Vittu toi yks on huuo. Siellä ylhäällä. Kato heti kun sä nappasit kameraan, niin sit tuli kunnon liekki. Jorma. Nyt se suuttuu, vittu, että turpa sulle. Eka kerta kun Lovisa sattuu vähän aikaa mitään. No näin. Tuossa sattuu useammin. Ja siellä on lukion rehtori. Jorma Törnroos, kumisaappaat kädessä, ei kun jalassa. Kalle viittoilee jotain. Ja meikä oli tuolla toisella puolella. Tai sitten Spritsaa sulla on. Katon, nyt on enemmän liian. Eli jos se on... Eli se on... Siellä poltetaan juutalaisia. Hitler Timi siellä ylhäällä, nyt jaa! Sä niin käy kattoo Timin kuvia, voi jumalauta. Olis vähän paremmat pimeäkuvausominaisuudet. Ei varmaan. Mä en muuten varmaan päässyt mun autoon. Mä oon päässyt ulos. Ei auta. Kyllä mä en käy. Niin se auki sulkoon. Mikä varmaan onkin
kaikki kunnia. Kaikki arvosanat, kaikki kirjat, kaikki oppimateriaalit. Musta tuli just tällä tokko. Ei saatana. Hetkinen, mitä vittua? Pitkä valotus. Tykkää hyvää. Mitä ne sahailee siellä? Toivottavasti pontikkapannu ei räjähtänyt. Poisia homopalakunta ei päästä meitä lähempää. Me saadaan kuvata vain täältä. Vittu kun pääsit tonne etupihalle kuvaan, niin tuli sieltä saatana hyvää kuvaa. Nännin pihalla. Niin. Hei, pääseköhän tuolta kiertämään? Ja Salmin talon eteen. Mennään kommentoimaan. Mennäänkö kokeilemaan? Mennään kommentoimaan. Ok, lähtää. Joo. Kato. Miksi pitää aina hajottaa? Miksi ei voi vaan sammuttaa? Miksi pitää hajottaa? Sitten vaan vilkutellaan sieltä niitä Vittu tuo nappia. tullakolta tulee saavuu. Kato. Tuleehan sieltä, joo. Mulla on ihan vittun kylmää. Kello on 3:25. Vittu saatana. Maanantai kouluun. Ruoskaa tulee. Miten toi lamppu voi vielä palaa tuo koulussa? Onko tuo sähköt vielä päällä tuo koulussa? Nää vetää tuo jotain kattoa irti. No nyt. Näin se homma eteen. Kohta tippuu vissiin taas yksi pala katosta. Siis miksi niiden pitää hajottaa? Joku jalppe tulee rakentaa uuden koulun 2 päivässä. Mitä vittua? Nyt pitääks tähän ruutuun? Väisty, mä otan videokuvaa. Koht lähtee varmaan yksi pala. Aikuinen palomies mä oon. Mitä vittu? Tulis nyt kunnon flameit. No kun mä katsoin vaan tästä näytöltä. Vittu liian huono FPS, ei pysty ajaa. En niinku tajunnut katsoa eteen ollenkaan. Kello 25:04. Kuva sitä. Joo. Kato. Noin menee panee tonne vessaan. Kato, kohta tippuu kattoo. Näet sä? Jep. Eikö riitä tehot oikein repymiseen? Niillä on jotkut voimapihdit vissiin